Se loppu RH:n talvilomat. Tarvata imeke paskoa luoma. Pakko oluva tosta ja ruppee taas painamaan tuossa tuo paska. Niin paljon tuli viime yönä tuota helvetin pasko. Saatanan vituutta helvetin.
Pitää käydä lapia ja vähän irrotella tuossa tuolta talun.
saan nyt sitä painetta vähennettyä tuosta seinän vierestä. No niin, helvetisti on tuossa tuota paskaa. Jumalauta, miten paljon tuli. Tuota vähän aikaa viime yönä antan. Paska, imeke paska. Saat.
hyppäsee. Tää on paine vähän vähempää. Painaa tuota hallia. Imeikä paskan. Tää vähän vielä köyriä siinä ja tuota, eiköhän se sitten vie siinä homma. RH teki tuossa talviunilta palattuaan niin tuota hienon homma. Joo. Ja ratso tuossa no. Tää huomenna jos tuota kahto tuolta puolen luopi kansan vähän köyriä tuolta päin. Tuolla ei niin pahaa, tälle puolelle on mäkittänyt. Liekö, jotta on tuulella juoksuttanut lunta. Mäkittänyt sinne. Nyt se siitä. Paska. Imeke paska tekee tämmöstä. Joni Jouni.